Ja tota, meillä on ensimmäinen puhuja on Heikki Helimäki, joka on akustikko, eli hän on diplomi-insinööri ja perustamansa akustiikkasuunnittelutoimiston toimitusjohtaja. Hän opettaa muun muassa Aalto-yliopistossa ja on kirjoittanut oppikirjoja akustiikan alalta. Tämä akustiikkasuunnittelutoimisto Helimäki Akustikot suunnittelee rakenteita ja ratkaisuja, joilla luodaan äänelle mahdollisuuksia, ja yritys myös mittaa ääniä, myös niitä ääniä, joita korva ei kuule. Heikki Helimäki, tervetuloa tänne, ja haluatko puhua tänne vai tänne? Mehän eletään äänten ympäröimänä. Ihmiset havaitsevat äänet hyvin eri lailla. Me kiinnittää niissä erilaisia asioihin huomiota. Mä kiinnitän aina tilassa ensimmäisenä huomioon siihen, että minkälaiset äänet siellä on. Mä oon niin pitkään tehnyt tätä työtä, että se on niinku se, mikä sieltä tulee ensimmäisenä. Mulla on demona tämmönen soittorasia usein mukana. Tässä on tämmösiä onnettoman pieniä metallikieliä, jotka värähtelee. Ei kuulu mitään. Tehän tästä soitin. Laitetaan se tähän halkoon kiinni. Me siirretään mekaaninen värähtely johonkin kappaleeseen, joka lähtee soimaan. Me saadaan musiikki aikaiseksi. Mä olin operassa muutama vuosi sitten Pietarissa. Me käytiin sen jälkeen yksi suunnissa ja lähdettiin pois sieltä. Tää on Pietarista tää kuva. Jossain näillä alueilla mä aloin kuulla kummallisia ääniä. Mikä toi soitin on? Mistä se voi kuulua? Mun oli pakko 3 aikaa yöllä kävellä sen kaupungin läpi sinne, mistä se ääni kuuluu. Tuossa torjolla oli yksi saksofonisoittaja. Se soitti saksofonissa ja se on se metallikaaren. Se jäi kaikuun tähän pihalle. Se soundi oli jotain aivan käsittämätöntä. Mä en ole semmoista ääntä kuullut missään. Ja se oli ulkona. Mä jäin sinne 3 tuntia kuuntelemaan sitä. Parin tunnin kuluttua lähti juna Suomeen. Mutta mitä ääni sitten kertoo? Se esimerkiksi kertoo teille kaikille automaattisesti sen, että kun koira haukkuu, onko se lähellä vai kaukana. Sitä ei tavallaan tajua. Se kertoo myöskin sen, onko se pieni vai iso koira. Te olette tottunut kuulemaan ääniä sillä tapaa, että niissä on informaatio kauheasti sisällä. Se voi kertoa vaarasta, avuntarpeesta. Mä herään öisen aikaa siihen, kun meidän pienet lapset kääntyy sängyssä tai huutaa. En mä muihin herää. Mutta ne on semmosia. Ne on ihan automaattisia päässä. Ja sit se kertoo siitä tilanteesta, missä me ollaan hyvin paljon. Se ääni, mitä tilassa kuuluu. Tää on helsinkiläistä todellisuutta. Tää on rautatieasemalta muutama 100 metriä. Tuossa on yökerho noiden ikkunoiden takana. Tässä on hotelli päällä. Voitte arvata, kuinka hyvin ne kaikki toimii yhdessä tuolla sisäpihalla. Ne voitaisiin piilottaa samalla lailla tuo tekniikka tuonne rakennuksen sisälle ja varmasti, niin kuin tuossa on tehty. Tämä on esimerkiksi sitä, mitä me tehdään työksemme. Me myöskin selvitetään ympäristömelua. Sitä voi tulla erinäköisistä lähteistä. Vihreät alueet tässä kuvassa on hiljaisia. Siellä on maanteitä ja rautateitä. Sitten joudutaan joskus tämmöisiin ihan päättömän näköisiin ratkaisuihin. Täällä on sisäpiha, jossa pitää olla hiljaista. Tässä menee rata korotettuna. Sinne on tehty noin 7 metrin korkea melueste, joka pokkaa näkymät. Ja tässä kohtaa siitä syystä, että VR ei ole antanut tehdä sitä meluestetta tuohon radan viereen. Elikkä ratkaisut, siellä on reunaehtoja aina hirmuinen määrä. Tai sitten me ollaan kehä ykkösellä. Espoon hiljaisin talo sitten vetää kehä ykkönen ihan kulmasta ohi. Mihin se pyritään? Useimmiten pyritään hiljaisuuteen. Mutta se semmoinen absoluuttinen hiljaisuus ei ole hyvä. Mä kävin opiskeluaikana kuulotesteissä ja siellä
oli hiljasta. Omasta päästä rupesi kuulua ääniä. En mä toisaalta halua sitäkään. Toimivat olosuhteet on se kaikkein tärkein asia mun mielestä. Eli käyttötarkoitukseen soveltuvat tilat ja ääniolosuhteet siellä. Puheesta pitää saada selvää. Musiikkitiloissa musiikin pitää soita. Tässä on yksi vähän aikaa sitten korjattu koulu, jonka ei haluttu ottaa akustikkoon mukaan. Se on 2 kuukautta ollut toiminnassa. Nyt sitä ruvetaan todennäköisesti korjaamaan, koska siellä ei saa puheesta selvää ollenkaan. Se kaikuu niin kauheasti. Koulutiloja voidaan tehdä niin, että ne on suunniteltu alusta asti niin, että puheesta saa selvää, koska se on oppiessa kaikkein tärkein asia. Konserttisaleja tehdään monikäyttöisiksi usein. Tässä on Savonlinnan sali paimennettu, siellä on verhoja. Siellä puhe toimii silloin hyvin. Toinen vaihtoehto, vedetään ne verhot pois sieltä, me saadaan se toimii musiikillekin. Eli joudutaan tekemään tämmöisiä monikäyttötiloja. Äänitystilat on tietysti yksi hirmuisen tärkeä alue kanssa. Ja äänityksissä tekniikka on mennyt kauheasti eteenpäin. Nyt pyritään tekemään kaikki niin, että ne on digitaalisesti tehtyä. Mutta digitaalisesti sen tilan saaminen niin, että se kuulostaa ainoalta, on äärimmäisen vaikeaa. Ja sen takia vieläkin tehdään tiloja, jotka soi ihan tiloina. Digitaalisesti voidaan tehdä kaiken näköistä, mitä käytännössä ei pystytä muuten tekemään. Mutta se tilan soiminen, se on todella hankalaa tehdä muulla kuin sille varsinaisella tilalla. Tässä on kirkko Kuokkalassa, uutta puurakennetta. Tuossa on heijastuskuva Flyykelin kannesta sen tilan katosta. 2 minuuttia. Menee lujaa. Yksi kivikappeli. Siellä saadaan kivi heijastaa kaiken äänen. Se soi paremmin kuin mikään muu muusikoiden tila. Se mitä tämä ääni mahdollistaa. Niin ensimmäiseksi mun mielestä se mahdollistaa kommunikaatio ihmisten välillä. Ehdottomasti tärkein. Toinen tärkeä tekijä ainakin mulle on musiikki. Se menee joskus sisälle johonkin sillä tavalla, että mikään muu ei sinne pääse. Toisaalta se rentouttaa ja se antaa mahdollisuuden olla luova. Mentiin pikkusen yliajalla. Kiitos.